Schneider Electric haluaa vihreänä yrityksenä toimia osaltaan suunnannäyttäjänä myös asiakkaiden palvelun hankittujen autojen muodossa. Halutaan tätä vihreää ajatusta tuoda vielä voimakkaammin esiin sillä, ettei ei suinkaan puhuta ydinsähköautosta tai hiilivoimasähköautosta, vaan pyritään hakemaan sellaisia kumppaneita tai asiakkuuksia, joiden kanssa voidaan rakentaa yhdessä tätä latausverkostoa ja toimittaa siihen myös aurinkopaneelijärjestelmä, jolla se pääosa siitä energiasta, latausenergiasta tuotetaan. Tämän jälkeen voidaan puhua aurinkosähköautoilusta. Hovikruunun katolle on asennettu noin 234 metriä aurinkokennoja, joilla tuotetaan kiinteistön tarvittamaa sähköä. Ja Schneider Electricin inverterit, joiden kautta aurinkoenergia tuodaan aina kyseisen kiinteistön käyttöön, pystytään verkottamaan. Ne saadaan ATK-väylällä luettua käytännössä kaikki kulutukset, kumulatiiviset energiat, paljon enemmän tietoja kuin perinteistä sähkömittareista, jolloin me nähdään se, että paljonko aurinkoenergiaa on tullut kiinteistöön. Ja Schneider Electricin Evlink sähköauton latauspistokkeet pystytään myös verkottamaan. Niissä saadaan samat tiedot esille, jolloin me nähdään, pystytään verrata suoraan sitä, paljonko on tullut taivaalta aurinkoenergiaa ja paljonko on käytetty sähköauton lataukseen energiaa. Ja tämän lisäksi ne voidaan vielä liittää meidän järjestelmän kautta yhteen niin, että voidaan esimerkiksi rajoittaa sähköauton latauspistokkeen antamaa energiaa silloin, kun on pilvistä. Se yksi asia, minkä takia me julkistettiin kampanja sähköautojen latauspistokkeista, oli se, että normaalilla kuluttajalla ei ole minkäännäköistä käsitystä siitä, että missä suuruusluokassa sähköautoilu tai sähköauton latauspistokkeet liikkuu. Mikäli sieltä tulee liikaa energiaa, niin sitä pystytään tänä päivänä mittaroida kahdensuuntaisesti, ja jotkut energiayhtiöt maksaa siitä sähköstä, mitä tuotetaan kiinteistöstä ulospäin.